Joo. Nyt on lapset täällä hirvessä. Lapset on hirvessä ilta ilivessä. Nyt on hirvessä ilivessä lapset kyllä. Hirvessä ilta ilivessä. Vaimokki on hirvessä ilivessä. Hirvessä ilivessä persi. Akka tuon maailman tuossa persillä hirvessä ilivessä. Hirvessä. Nyt on kaikki hirvessä ilivessä. Hirvessä ilivessä on pitki iltoo kaikki. Hirveä ilive pieni. Hirvetä ilive. Jee, hirvessä ilivessä ollaan koko porukka. Hirvessä ilivessä. Jep. On se elämä, kuule, niin se on mukavaa tämä elämä, kun kaikki on hirvessä ilivessä. Nyt ollaan niin ilivessä koko porukka teillä, että huhhuu. Vielä kerran huhhuu, on niin hirveä ilive vielä kyllä, että nyt on ilivessä kyllä porukka, huhhuija. Pakko laittaa mikkikin tuohon tuossa paikalle, niin kuin on. On vain niin hirvessä ilivessä olla. Nyt on ilivessä koko porukka. Katsotaanhan, onko se vaimo kohta, kun vaimo on tuossa puhelimeen lopettaa puhelun. Katsotaan, onko se ilivessä vielä. Mutta lopetetaan mulle mitään. No niin, katsotaan. Hyvä, hei. Joo, siellä on vaimokki. Vaimokki näköjään hirvessä. Vaimokki on ilivessä. Hirvessä ilivessä. Hirve ilivessä. Oletko vielä pikkusen alas? Hirvessä ilivessä. Vaimokki hirvessä ilivessä taas. Jee. Oi. Heliamikki on niin hirveä ilivessä teillä, että on. Huhhui. Mitä sinä menet laittaa nämä lapset hukkuun? En tii. Ja sinun? Pysty. Sinäkin jos huomioon. Mutta ei sinä mitään. Emi! Emi! Enääpä vauvalta ota tuolia. Eemi sillä kiusaa pikkuvisi. Eemi! Uhho. Mutta tässä on... Näette tässä tämmöstä perhearkkeä, niin illassa kun on ilivessä kaikki, niin tämmöstä se on. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnetaan.